Minä aina kun olen runon lausunut, kun koin, että Herra on antanut mulle runot, niin minä eilen illalla etin yhden runon, mutta tänä aamuna sitten, kun tässä touhusin, niin hyvin voimakkaana tuli minun sisimpään, että kielen synti, tämmöinen sana. Ja minun oli heti sitten ruvettava Raamatusta sitä, että missä päin Raamattua on tästä kielen. Niin heti tuli tämä Jaakobin kirjeestä, jotta Jaakobin kirjeessä on puhuttu. Tämä on hirveän hyvä tämä koko kolmas luku tästä. Minä muutaman jakkeen tästä vaan. Se oli veljeni, älkööt aivan monet teistä pyrkikö opettajiksi, sillä te tiedätte, että me saamme sitä kovemman tuomion. Sillä monessa kohden me kaikki hairahdumme. Jos joku ei hairahdu puheessa, niin hän on täydellinen mies ja kykenee hillitsemään myös koko ruumiinsa. Kun panemme suitset hevosten suuhun, että ne meitä tottelisivat, niin voimme ohjata niiden koko ruumiin. Katso, laivatkin, vaikka ovat niin suuria ja tuimain tuulten kuljettavia, ohjataan varsin pienellä peräsimellä, minne perämiehen mieli tekee. Samoin myös kieli on pieni jäsen ja voi kuitenkin kerskata suurista asioista. Katso, kuinka pieni tuli ja kuinka suuren metsän se sytyttää. Myös kieli on tuli, on vääryyden maailma. Kieli on se meidän jäsenistämme, joka tahraa koko ruumiin, sytyttää tulen, elämän pyörän, itse syttyen helvetistä. Sillä kaiken luonnon, sekä petojen että lintujen, sekä mateliain että merieläinten luonnon, voi ihmisluonto kesyttää ja onkin kesyttänyt, mutta kieltä ei kukaan ihminen voi kesyttää. Se on levoton ja paha, täynnä kuolettavaa myrkkyä. Kielellä me kiitämme Herraa ja Isää, ja sillä me kiroamme ihmisiä Jumalan kaltaisiksi luotuja. Samasta suusta lähtee kiitos ja kirous. Näin ei saa olla, veljeni. Mä loppua luen ajan. Niin luen sitten tästä Hilja Aaltosen kirjasta tämän kielen ruoska. Mistä ihmisen sellaisen löytää vois, joka kielen ruoskalta säästynyt ois? Tänä päivänä minua peitataan, sinä huomenna, jokainen vuorollaan. Kuka meistä ei tuntisi iskuja sen, kuka meistä ei antaja iskujen. Se ruoska on villi siimaltaan, tuli syvyyden sillä on voimanaan. Peto kesyttämätön tämä kielemme on, tuhotyössään varmaan voittamaton. Kuka mittaa tuskat ja kyyneleet, kuka haavat kielemme raadelleet. Kodit särkyvät, kielen ruoska kun lyö, se salaa ja viisaasti siteitä syö. Usein kantaa se kaapua totuuden ja kuultoa hengen ja vanhurskauden. Ei vain ole leirissä maailman, tämä ruoska kädessä suruttoman. Myös muureilla hengen ja Sionin, joku aina on virassa piiskurin. Sana sanoo, kieltä ei kesyttää voi kukaan, se on villi ja villiksi jää. Vasta sitten, kun se ristiin naulitaan, sen mahti hirveä kukistetaan. Mikä äsken kielen ruoskana soi, nyt Jumalan kiitosta veisata voi. Ristin nauloissa kylvökirouksen voi muuttua kylvöksi siunauksen. Oi kerubi, pihdissä hiiltä tuo, minun huuleni tulellas puhtaaksi luo.
ne polta hehkussa alttarisi. Se koskee, koskekoon Jumalani. Löytyykö virttä?